No morjesta. Kattoremontti oltais vailla vähän tuota hintatietoa ja toimitus... Puoli vuotta vai? No ei... Eihän se voi niin paljon maksaa, hei. Kiitos. Näkemiin. Joo. Ei me olla todellakaan teille yhtään mitään hyvityksiä antamassa. Kiitti, moi. Se on Keke kattoremontista, morjesta. Uusi katto, 2 päivää. Pistetäänkö homma pakettiin? Kaiken maailman huijareita. Sä otat tän kattoremontin tai sä meet remonttiin. Jos katsotaan joku toinen kerta, kuitenkin kiitos. Joo, eli hampukatto olisi myydä. Se on luonnonmukainen, ekologinen ja luontoäiti kiittää, kun sä ostat semmosen. Ehkä me etsitään vähän jotain kestävämpää tällä kertaa kuitenkin. Kiitos. Asometilta hei. Olitteko kattoremontin tarpeessa? Mahtavaa nähdä. Tervetuloa. Hei, tuu peremmälle, keitetään kahvit.